No, moro taas kaikille. Tälleen ei saisi tehdä, että jättää pakkaa, kun mulla on kone käynnissä, mutta nyt kun tietää sen, niin on. Mutta mulla on tämmönen systeemi. Tää on astiapesukoneesta alakorin rulla ja hapertunut nämä osat siitä, niin ajattelin, että en nyt lyöhä kiireen settimään mistään. Niin tossa meillä on nyt karkeasti mitta tosta, että saadaan toi ja sitten otetaan siihen katkaisuvara vielä mukaan. Elikkä se olisi karkeasti tossa olisi oikea kohta, niin siitä päästään katkaiseen suoraan se. Ja tosta me jatketaan ja mä näytän alkuun nyt tehdään silleen, että porataan nyt ensimmäiseksi siihen 6 millin reikä. Ja vedetään se reikä ihan tosta, se on, vitonen on se tappi, minkä päälle se tulee, mutta kun toi nailon, niin kun vedät vauhilla läpi, se tekee sen, että se rymppää vähän, niin se ei haittaa mitään, vaikka siinä on pieni välys. Ja tää poraaminen on helppoa. Tässä ei tarvitse kuin vauhdilla vaan vetää läpi tuolta. Mulla on sitä jo... Noin. Siinä on, mitä porataan sitä ja siitä se homma, sitä alkaa siitä sorvaushomma. Noni, nollat meillä on siitä otettu kierroksi jo se 800. Tää on pikkunen akseli ja otetaan siitä nyt karkeasti semmonen 2 milliä. Mä vedän nyt konesyötöllä, mutta näette sitten kun mä vedän käsin sen. Se menee konesyötöllä nätisti ja mä otan semmonen karkeasti 12,5-13 milliä siitä tavaraa. Hemmettiin ja sitten toi. Noniin, sit otetaan se toinen 2 milliä siitä pois. Näyttää rumalta nytten, mutta näette sitten kun saadaan tää kone pysähdyksiin. Noin. Ja käsisyötöllä se menee nätisti kans, että tämmösiä jos pikkusia rullaa, niin tää on määrätty, pommi katkee hyvin tää lasto, mutta tässä nailonissa on tää vittumaisuus, että se tekee vähän tommosen. Ja nyt se sitten mitataan, otetaan siitä mauserilla, ja tää ei ole onneksi millitarkkaa, että se on karkeasti 11,65 on toi mitta. Ja se otetaan silleen, että milli pois vielä siitä. Siitä tulee ensimmäinen pykälä. Elikkä nyt siinä on se karkeasti milli pois. Noin. Ja kattokaa, kun käsinkin vetää. Se menee ihan nätisti tää sopivan vauhdin löytää tuohon pyöritykseen tuosta lastusta. Ja pinnas näkee se heti suoraan, että onko se hyvä vai eikö se ole hyvä. Mutta ei mitään, jatketaan. No ja nyt meillä on semmonen tossa mitas, että alku otetaan ihan pieni pätkä ekana tosta. Se tulee niinku 10 milliä. Sitten siitä otetaan sisään semmonen 70 karkeesti. Ja vedetään käsineen tää. Tää käy melkein nätimmin näin, kun alkaa konesyötön kaa pelleilee, kun pääst nätisti pyörittää vaan oikein sitä. Ja se olisi karkeesti siinä. Noi. Ja kappale on nyt, mä näytän minkä näköinen siitä tuli. Näet. Se on ton näköinen se kappale. Jos nyt saako siitä perkulle, kun saako siitä selvää. Siinä on tommonen pieni olake tuolla. Tossa. Ja sitten on tasainen pinta. Ja seuraava vaihe, mitä tehdään, niin on ottaa rautasaha. Noniin. Ja homma jatkuu sitten tälleen. Otetaan rautasaha ja tehdään siihen halkeema. Ja reikää tai halkeamaa voidaan isontaa tarvittaessa, mutta ei vedetä ihan loppuun asti se. Tuo on yli puolen välin kumminkin tolleen. Et siitä jos näkee nyt, niin se on tehty tolleen se halkeama siihen. Mä en tiedä miksi vittu näkyy näin huonosti, mutta se on nyt tollanen. Ja siitä mä jatkan sen, nyt mä katkaisen sen sopivan pätkän siitä. No ja tää me otetaan silleen, tää ei ole onneksi niin tarkka tää homma. Niin se on suurin piirtein 15 milliä tosta tavallaan pykälästä. Ja sille ei ammuta onneksi. Se on positiivista. Sitten se homma jatkuu tästä, että pätkästään se pätkä siitä pois. Ja siitä tää nailoni on kiva. Tää menee niin, tälleen kun rauhas ottaa, niin tulee tommonen nätti ja kohta, noin, se oli siinä. Osa on valmiina. Tai ei valmiina, mutta sanotaan näin, osa siitä on nyt tehty valmiiksi. Ja nyt tehdään tälleen, että varovasti mattopuukolla tosta toi räyste pois, mutta varokaa sormia niin kun tän kanssa leikit. Se lähtee ihan nätisti näin. Ja sitten tehdään tietysti testi, että meneekö se tonne paikalleen. Joo, se on siinä. Se pykälä pitää sen ja toi halkeama tekee, että se menee kasaan.
se on jämäkkä siellä. Et ehkä voisi pikkusen vielä tuosta päällipinnasta, että se on vähän liiankin jämäkkä. Mutta tällä me nyt mennään toistaiseksi ja siitä mä sitä jatkan. Ja nyt tehdään niin sanottua käsityötä. Eli aloitetaan tälle, että otetaan tuosta keskiöporalla. Vedetään ekana alkureikä siihen. Kannattaa varovainen olla tuon noin. Se hörppäisi jo vähän sen, mutta ei pahasti vielä. Sitten vaihdetaan poran terää. Heitetään tämmönen kiinni sinne. Sillä siistetään se reikä. Tää on joku 7-8 mm, ei se kattonut miten tarkka. Ja sitten seuraava vaihe on tämmönen. Sitten otetaan toi jyrsin tappi. Ja tää on vitosen jyrsin tappi ja sillä jyrsitään toi reikä auki. Ja hiljakseen kun menee, sitten ei kannata liian rajusti mennä, se hörppää muuten, mutta tälleen se menee läpitte tosta ja me jyrnytetään tosta se. Niin mä näytän, kun saadaan se valmiimmaksi. Ja siinä meillä on se raaka osa. Ja nyt mä siivoon tämän mattopuukon kaa valmiimmaksi. Ja niin kuin kaikki tietää, astianpesukoneessa on se ritilä. Siellä on niin kuin tavallaan pystypuu. Ja tässä on se jalka, mihin tulee tämä tavallaan rulla. Ja nyt me testataan tämä rulla paikalleen. Ja kun tuossa halkeama on tuossa olemassa, niin tämä menee tälleen. Ja sinne jää pieni elovara. Ja rulla pyörii. Noin. Niin tämä pitäisi käydä sinne, ja tämä 5 millin juttu, niin se sanka on 5 millistä, niin se just menee läpi, ja tämä pitää sen verran, että se ei tule ulos sieltä, koska toi mallikappale, mikä oli, niin se on tämän näköinen. Tässä on tehty tuommoinen vähän isompi ja vähän eri lailla, mutta periaate on sama. Niin tällä saa, ja tässä nyt menee, tietysti kun tätä kuvailee, niin menee enemmän aikaa, mutta tuossa ei kauan mene, kun ton tekee ton osa, ja sitten toi teki just se, toi halkeamatan hienoudun, että se on nyt siellä jämäkästi tää rulla paikallaan, se ei pääse karkuun. Ja mä pistän siihen teksteihin sit vielä, että kun pistän paikalleen nää, kun tää on nyt ensiapu, ettei vitti jouluun vasten alkaa mitään pesukonetta vaihtaa tai etsii rullia siihen, niin sillä jatketaan taas ja siinä kaikille. Kaikkea voi tehdä, kun viittii nähdä vaivaa. Tietysti auttaa se, että on koneita, mutta niin kuin näette, porakoneellakin pystyy käsikoneella tekemään paljon asioita. Jyrsin tappi on siitä hyvä ja että sillä pystyy vähän niin kuin jyrsimään sitä tarvittaessa. Ei se nyt ole niin hieno kuin jossain koneessa, mutta siitä me jatkamme taas. Se on moi.